Moikkaan katsojat, mun nimi on Onsku. Mutta meidän kanavan nimi on Elkku1234. Jos löydätte sen kanavan, niin menkää ihan hirveän hyvä kanava. Koska me tehdään, sieltä tulee ihan hirveän hyvä Minecraft-pelejä paljon. Tää menee paremmaksi tää kuvaaminen. Mä pelaan tän puhelimella, laatu voi olla huono. Niin. Jotain Minecraft-peliä. Eli tämmönen sotapeli. Mä en nyt pelaa, koska mä saan olla kuvaaja. Jos tää laatu on huono, niin kirjoittakaa kommenteissa. Jos se on. Niin. Koska täällä on vaikea kuvata silleen tälleen, kun yksi pelaa sitä. Koska on meillä kamera täällä, mutta sillä on vaikea tehdä videoita. Koska ei tukea. Se menee vieressä tuo kamera. Kuulokkeet on samalla, missä pelikuulokkeet, mutta minä en tätä tarvitse. Pitää turhat. Mä zoomaan sun inviin. Siellä on pyssyä. Sitten on joku knife, toi on pelkkä granaatti, toi on savugranaatti. Ja toi on semmonen, joka on niinku... Miten nyt sanois, heikentää niinku sen pelaajan näköä. Sitten se toinen pelaaja voi tappaa sut, kun sä et näkö mustaa. Mun pitää kuvata paremmin. Täällä on ponni. Ponni on hyvä tässä. Tapoin jo 2, mutta en kolmatta kerennyt. Vaikka ei näin huonosti. Se on tää laatu ihan oikeesti huono. Kyllä me tehdään tuolla kamerallekin, mutta kun me ei jakseta, kun sillä on vaikea tehdä vai mitä. Toi on isoveli tuossa nyt kipeä, niin eipä siellä voida mitään. Me voitettiin tää erään ja mä näin parhaat tästä. On mäkin hyvää, mutta me toistettiin tosi hyviä. Ja mä sanoin, mä ite vaan parasta. Tuossa on kaikkea aseita. Nyt tässä on hyvä huono kuvaamaan. Koska meillä on tällainen. On meillä täällä kotona. Pitää pistää joku salava valo seuraavan kerran. Te ette varmaan näe noissa pimeässä koissa yhtään mitään. Pahoittelen, koska ei oo lamppua siinä niinku, mut se varmaan on. Tää laatu on ihan paskaa. Ammu pistoolilla tai jollain heitä granaatti. Se on varmaan kuoli. Tai minä sitten. Täällä kittaa, niin sit käy huonosti. Sit käy huonosti minulle. Mä kelaan sitten, kun tää tuli lakaa vieläkin. Eihän tässä mennyt edes kauan. Ja mukaan ei noita voi edes oikeastaan kato. Ja Onni kuoli. Oho. Mä oon sit ihan ite kipeä. Tää kanava on muunut, mutta mun pikkuveli pelaa, koska se ei osaa kuvata. Joo, en osaa. Ja mäkin on ihan huono. Pakko zoomata tohon niin. Me pelataan kyllä koneella tää kamera heillä. Suuttakaa mulle kommenteissa. Tyttömäinen. Ja matala. Koska sillä on tommonen ase, mä voin zoomata välillä se aseeseenkin. Koska mä sanon niin hyvää, kun tää on ihan paskaa, se on selvästi muuta kaikille. Pahoittelu tästä kiroiluista, kun on niin vähän päästelee liikaa noita kiroilua. Mitä vittu sanoja ja perkelee. On niin ihan oikeesti. Ja anteeksi teille kaikille. No, mä en osaa leikata, eli täältä tulee videoon tää suutunut. Mutta en mä viiti niinku puhua silleen. Jos te ette kuule mun ääntä ihan oikeesti, niin laittakaa enemmän ääntä. Jos nää kun korville liian häiritseviä, niin laittakaa pienemmällä. Joo, mä voin laittaa nyt tästä pienemmällä. Ei oo pakko. Nyt mä voin laittaa kotona. Mä en osaa zoomata. Pitää saada... Mä osaan. Sori näistä liikaisista zoomauksista. En osaa kuvata kunnolla. Eli täällä on meidän semmonen kone. Mä kuvaan tän puhelimella.
Eli Onni on niinku näitten sinisien puolella. Joo, mutta kun mä näin huono, koska Tää on Minecraft. Joo, mutta tää on modeja sit. Tykätkää ja subakkaa. Subatkaa tää video. Jos ei Kiitos, jos et suppa. Näin videon, koska me ollaan niin kauan näitä videoita haluttu, mutta kun me näitä iskä ei tiedä näistä videoista, ei mitään. Vähän liikaa lakeja, tää tulee ainakin 5 minuuttiseksi. Ihan tyylössä. Mutta ette tätä koko erää jaksosta, se olisi ainakin joku 15 minuuttia. Mutta jos kestätte koko, niin tän tyylössä. Joo, tehdään tää koko 15. No jos te näette koko erää, niin sitten kannattaa katsoa. Jos on huono, niin älkää edes kahtoko. Ei kannata. Alku on sitten aika hyvä. Sun kaverit meni johonkin. Minä zoomaan tuossa. Ui vittu. Eli nää tyypit, jotka on näitä sinisiä. Siis näitä. Mä ootan, sori. Tuolla. Voi vittu. Anteeksi tuosta. Onko kaikki roilemaan? Eli nuo siniset on, niin puolella se vaihtelee välillä. No, mä tykkään eli tuolla on vähän niinku... verran ja mä nyt... Tää on ihan zoomattu ihan isolla. Mä zoomaan. Tää liikaa zoomailu vähän pilata video. Ja siinä kun tää heiluu. No me näin.